Jaa, puhu. Tiesittekö, että Hullu Hullumpi yläasteesta on tulossa uusia jaksoja? Tällä kaudella luvassa on muun muassa jännitystä, suuria tunteita ja hersyvää huumoria. Anteeksi, mutta haluaisin huomauttaa äskeisten videopätkien olleen peräisin vanhoista jaksoista. No mutta kuka se sinä olet? Minun nimeni on Kaapo ja olen tämän ohjelmasarjan uusi hahmo. Kyllä tää on vielä ihan fiksu sarja. Areenassa.